Tervetuloa uuden LSA-podcastin pariin. Tänään meillä on aiheena kisaaminen. Miksi kisata, milloin kisata. Sitten puhutaan myös hieman fyysisestä, henkisestä ja näkymättömästä genetiikasta tämän videon lopussa. Mutta joo, hypätään suoraan aiheeseen ja mä annan puheenvuoron nytten Laurille. Eli meillä on Gustavin kanssa ehkä tavallaan vähän vastakkaiset mielipiteet tästä asiasta, että Gustav on tosiaan lähtenyt tosi nuorena kisaa Kallio Classicin, jotka nyt valitettavasti peruttiin vai oli siirrettiinkö, siis. Oli lähdössä. Joo. Ja mä sitten taas puolestaan haluan ehkä niinku muutaman vuoden vielä tässä kehittyä ja oikeasti mä haluan olla siinä pisteessä, että mä sitten pärjään sillä, ei sille, että Gustav ei pärjäisi, mutta niinku, tavoitteet on tavallaan korkealla ja mulla ei ole mikään kiire lähteä kisaamaan. Joo, että itsellä nyt on ollut treenitaustaa. Kohta tulisi oikeastaan kesäkuussa 4 vuotta treenausta taakse. Ja sellaista tavoitteellista treenaamista on ollut oikeastaan kohta lähemmäs 2 vuotta. Siitä lähtien, kun mä oon mun oman valmentajan ottanut yhteyttä häneen, niin sitten siitä lähtien ollaan niinku treenattu tavoitteellisesti kisaa kohti. Ja eli teillä oli heti alusta asti kisatavoitteet mielessä? No periaatteessa oli vähän siellä taustalla, mutta sitten se oikeastaan lyötiin lukkoon vähän myöhemmin, että ollaan oikeasti menossa kisaamaan. Mutta alkuun se oli sellaista, että lähdettiin rakentamaan sitä pohjaa vaan sinne ja otettiin niinku tällaiset perusteet kuntoon, eli syöminen ja oikeasti treenaaminen. Ja ei mulla ollut minkäänlaista rytmiä siinä treenaamisesta. Tai, kyllä mä niinku tiesin, miten treenataan ja miten syödään kunnolla, mutta sitten se itse tieto oli kuitenkin tosi minimaalista, jos ajattelee nyt jälkeenpäin. Milloin sä päätit, että sä haluat kisata? Oliko se ennen sitä valmennusta vai kannustiko Samsa sua lähteä kisaamaan vai onko se ollut jo pikkupojasta mielestä asti? Ei ole oikeastaan ollut. Silloin kun mä aloitin treenaamisen, niin mulla oli oikeastaan, katsoin silleen niinku idoleita, oli tällaisia Jeff Side ja Zebra ja mitäs muita niitä oli. Mutta oikeastaan noin kaksi oli kaksi suurinta. Sitten kun näki, että no Syshä ei nyt kisannut, mutta esimerkiksi tämä Jeff Side kisasi ja katsoi vähän silleen, vähän alkoi unelmoimaan siitä hommasta, mutta ehkä se ei ollut silleen päällimmäisenä ajatuksena, että kisataan, mutta tiesin aina, että mä jossain vaiheessa tuun kisaamaan, mutta sitten kun mä aloin näkemään vähän sitä niin kuin mun rakennetta, sitä mun fysiikkaa, niin sitten mä ehkä aloin silleen niin kuin ajattelemaan, että mulla on oikeasti jotain mahistakin kisata jossain vaiheessa. Joo. Kun saatiin Samsan kanssa vielä niin kuin hyvin hommat lähtemään liikkeelle. Kyllä. Onko sulla ollut niin kuin ajatuksena nyt? Sähän olet treenannut vasta niin kuin, mitä muutaman vuotta nyt ilmeisesti. No siis tavoitteellisesti niin. Sen saman 2 vuotta, mutta salillahan mä aloin käymään jo 11-vuotiaana. Joo. Mutta mulla se kisaaminen ehkä ei ole sellainen niin kuin pääpointti tässä hommassa, vaan se on ehkä enemmänkin tavallaan itteni kehittäminen. Ja ehkä se kisaaminen on sellainen tietynlainen näytön paikka, että sä näytät siellä sen kovan työn tulokset. Just näin. Mä olin tänne listannutkin, että just sä nyt miksi kisata? Elikkä sä haluat näyttää muille ihmisille sun kovan työn tuloksen, niin kuin sä äsken sanoit, mutta sitten mulla ainakin on, nyt kun mä oon ollut kohta lähemmäs dietillä jo melkeinpä puolta vuotta, mikä on aika niin kuin pitkä aika oikeasti olla dietillä, se on aika kova rasitus sun kropalle ja myös mielelle, mutta jos se toteutetaan kunnolla, niin kyllä se on ihan silleen mahdollista ja ei ole niin epäterveellistä, mutta mulla nyt aina kun mä oon tehnyt kardiota esimerkiksi, mä oon aina pitänyt mielessä sen, että mä haluun ikään kuin inspiroida muita niin kuin, ja niin kuin näyttämällä esimerkkiä omalla tekemisellä. Ja se on niin kuin mua inspiroinut jatkamaan ja sitten myös sitä itse ajatusta, että mä niin kuin lähden kisaamaan. Että mä en lähde kisaamaan sen takia, että niin kuin sellaisista egotistisista syistä, esimerkiksi justiinsa voi kisata niin sanotusti niin kuin vääristä syistä myös, eli nostattaakseen vaan omaa egoa esimerkiksi.
se on mun mielestä väärä tapa ja sillä tavalla sä et mun mielestä tuu jatkaa tällä alalla niin kuin pitkään, koska ne perustatkin on ihan väärät siinä. Niin, ehkä sen pitäisi olla niin, että sä haluut ennemmin todistaa itsellesi kuin muille. Että sä pystyt tähän. Niin, kyllä. Ja tuohon diettaamiseen liittyen, että sekään ei ole mikään leikin asia se kissadietti. Että se voi sotkea sun hormonitasot ja mielialan ja oikeastaan kaiken, mitä sä päivän ihan aikana niin kuin teet. Ihan henkisellä tasollakin, jos niin ajatellaan, että sullahan, siis mä myönnän myös, mullakaan ei ollut mikään helpoin dietti. Mä olin lähdin tuonne Hollantiin 3 viikoksi vaihtoon, niin se nyt johtui vähän niistä olosuhteista myös, että mulle siis tuli tuollainen pienimuotoinen body dysmorphia, että mä en yhtään tykännyt mun omasta peilikuvasta. Joo. Vaikka mä olin niin kuin oikeasti hyvässä kunnossa ja mä näytin kireeltä, mutta sit se näytti vaan omaan silmään niin paskalta. Vaikka sitten, kun joku toinen olisi kattonut, esimerkiksi mun valmentaja, niin se oikeasti, me nähdään se mun kroppa ihan eri tavalla. Varsinkin silloin, siis mulle johtui se body dysmorphia siitä, että mulla oli vaan yksinkertaisesti liikaa aikaa käytettävissä. Joo. Ja mä vaan istuin neljän seinän sisällä ja ei ollut mitään muuta tekemistä, niin sitten mieli alkaa tekemään temppuja. Niin siis pitkältihän siinä vaiheessa, kun lähdetään oikeasti kisadietille, niin se työpanos, mikä siihen laitetaan, se on niin iso. Se on niin läsnä sun jokapäiväistä elämää. Sun mieliala, niin sun mieliala on tosi riippuvainen siitä sun dietin etenemisestä ja niinku, tavallaan se voi vaikuttaa vahvasti sun mielialaan. Et, tosi harvahan sanoo tai kokee olevansa hyvässä kondiksessa siinä dietillä. On. Tosi harva kokee olevansa niinku valmis. Vasta loppuvaiheessa ehkä niin, sitten. Niin, mutta vaikka niin kuin menisi tosi hyvin, että se on pääsemässä kireeksi, niin silti tosi monella, oikeastaan en ole ikinä kuullut, että kukaan sanoisi, että mä oon nyt hyvässä vaiheessa, 5 weeks out. Mm. Niin tulee tosi paljon just sellaisia harhaluuloja. Joo. Ja ehkä niinku ollaan niin ankaria itselleen periaatteessa. Mutta sitten tietenkin on myös niitä, jotka ei ole oikeasti kunnossa ja sitten uskottelee itselleen, että on hyvässä kunnossa. Eikö siinä ole myös sitä taustalla, ehkä että ei ole vaan niinku realiteet kunnossa, siis sillä, että ei oikeasti ymmärretä, kuinka kireä pitää olla tai tälleen. Sit, no, mutta sitten tavallaan se voi olla ihan hyvä, koska sit se henkilö ei sitten toisaalta niinku saa niitä paineita ja stressiä niin kuin omasta kunnosta, toisin kuin mä sitten niin kuin stressasin itteni ihan pihalle. Joo, tosi moni stressailee aika paljon noilla kisadieteillä. Hirveästi en ole kuullut just sitä, mitä mä äskenkin sanoin, että tää on nyt hyvä kondis. Et ne aina kokee, että ne on huonoja ja ne on jäljessä, vaikka ne olis sit siellä lavalla ne olis porukan kireempiä. Se on aika diettaaminen ei ole mikään leikin asia ja sen takia ei kannata ihan tosta noin vaan päättää hetken mielijohteesta, että mä lähden nyt kisaamaan. Jep. Et sen pitäisi olla sellainen pitkään harkittu. Kyllä. Joo. Ja sitten tosta päästäänkin tuohon seuraavaan aiheeseen, että milloin kisata? Mikä on sun mielipide tähän? No mä sanoisin ehkä sitten, kun sä itse koet olevas valmis. Hmm. Että todennäköisesti, kun sä meet ekaa kertaa kisaa, sä et näytä mä nyt pahoittelen tätä, mutta sä et välttämättä näytä kovin hyvältä. Sä et tuu ole, sä tuskin voitat niitä kisoja noviisina. Yleensähän se menee niin, että kuka tää kaveri oli, oliko se Pekka Kotipohja? Joo. Niin aluksen se näytti siltä, että se ei pääse kovin hyvin kondikseen kisoissa. Kireeksi. Kireeksi. Ja oli aika paljon sellaisia puutteellisia heikkouksia ja heikkoja lihasryhmiä. Mutta sitten kun katsoi sitä nytte, niin mitäs nyt on 5 vuodessa tehnyt sellaisen muutoksen? Ihan järkyttävää. Niin kuin jo kisalavoilla. Niin, kyllä. Näyttää ihan eri mieheltä. Niin, mutta jos olisi silloin kuunnellut muita, varmasti joku sanoi sille jossain, en tiedä missä Ylilaudan foorumeilla kirjoiteltiin, että ei kannattaisi kisata. Keyboard Warriors. Yeah. Niin, se just, että kun sä tunnet itse olevas valmis, etkä mieti sitä muiden mielipidettä ja teet niinku omaa hommaa, että se on niinku se sun juttu eikä niiden muiden juttu,
niin silloin sun kannattaa lähteä kisaa. Ja silloin kun sä oot motivoitunut, se motivaatio tulee sun sisältä, eikä sillä, että sä haluat todistaa, että sä oot joku kilpaileva kehonrakentaja. Just näin. Niin se on ehkä se vaihe, missä kannattaa alkaa harkita sitä kisaamista. Totta kai siihen liittyy myös osittain se, että sä näytät vähän kehonrakentajalta. Mm, että sulla on jotain asiakin sinne lavalle. Niin, eikä niin. Vaan sillä, että sä näytät rimpulalta ja käyt hakemaan sitä niin sanottua lavakokemusta. Niin. Aika monihan menee kisaamaan vaan kisoihin hakemaan sitä lavakokemusta. Niin. Kyllä se niin on, että vaikka jos mitään chanssejäkään, niin sun pitää silti dietata ja mennä sinne kisoihin sillä fiiliksellä, että sä voitat ne. Mm, pitäis joo. Vaikka sä tiedät, että sä oot kaikki pienempi, sulla on huonompi rakenne, niin sä silti lähdet sinne niinku tavoitteet korkealla. Et mun mielestä siinä vaiheessa kisaaminen ei ehkä ole se kannattavin vaihtoehto, että jos sä koet jo, että joo, mä tuun häviin näet. Joo, en mä usko, että niinku, kyllä pitää tällaisissa lajissa ja oikeastaan missä tahansa lajissa olla sitä niin kuin voiton tahtoa, koska mitä järkeä on kisata, jos ei halua voittaa. Niin. Periaatteessa, jos sä haluat sijoittua viidenneksi. Niin. En mä näe tosi itse mitään niin kuin pointtia, mutta sitten ihan sama, että sä menossa niin kuin ensikertalaisena fitnessklassikkiin vai oot sä menossa olympialavalle, niin sulla pitää olla se sama mentaliteetti siihen hommaan. Että sä oikeesti lähet sinne ja sä laitat kaiken panoksen siihen ja oikeesti lähet voittaa sitä. Jep. Mut sitten se on toinen osapuoli se, mitä pitää pohtia, että jos lähtee sinne lavalle sen näköisenä, että ehkä ei kuulu sinne. Että ei ole vielä niinku tehty sitä pohjaa ja ei ole tarpeeksi niinku lihasmassaa oikeesti kilpaillakseen siellä. Niin se saattaa luoda tosi paljon paineita sulle jälkeenpäin, tai siis sellaista, että sä sitten kisojen jälkeen katsot niitä kuvia tai videoita, sä alat vertaamaan itsesi muihin. Sä oikeasti näet, että sä et kuulukaan sinne, sit sä lähdet ajattelemaan, että ei hitto, kaikki että, niin kuin näki, mutta todennäköisesti tuomitsi, ja sit sä niin kuin, niin koet ehkä vähän niin kuin häpeä tai sellaista itsekriittisyyttä jälkeenpäin, ja sit se voi olla tosi kova paha pala itsellesi, että sit siinä kohtaa pitää miettiä, että lähdetäänkö oikeasti kisaamaan, koska se saattaa luoda tosi paljon niinku negatiivisia niin, jälkeenpäin. Ehkä sellaisena nyrkkisääntönä voisi olla, että lähde kisaa sit, kun sä koet, että sä et häpeä sitä jälkeenpäin. Kyllä. Toi voisi olla aika hyvä neuvo. Mm. Joo. Sitten voitaisiin siirtyä kolmanteen aiheeseen, mikä on fyysinen, henkinen ja näkymätön genetiikka. Ja sulla nyt varmaan on ihan hyviä ajatuksia nyt tuosta fyysisestä genetiikasta myös, että mitä se tarkoittaa. No joo, siihen ehkä eniten päälle päin näkyy just sun luuston ja lihasten rakenne, lihaspyöreys, lihasten kiinnityskohdat, jotka on oikeasti. Ne ei ole ehkä niin merkittäviä asioita kuin mitä ajatellaan. Kyllähän jos katsoo esimerkiksi ihan olympiatasollakin, niin siellä on kilpailijoita, joilla ei ole ehkä reisissä sellainen hyvä luontainen sweepi, ei ole matalat lätsit, ei ole pyöreät hauikset. Mutta sitten toisaalta ne kiinnityskohdat, kenellä on paremmat kiinnityskohdat, se sitten erottaa sen viidennen sijaan ensimmäisestä periaatteessa. Jos ajatellaan jotain Phil Heathia, ihan huikeat kiinnityskohdat. Silloin on oikeastaan kaikki ihan huikeat. No itse asiassa silloin aika kapeahko tämä niinku luuston rakenne. Joo, joo. Ja sille ei ole mikään niinku luontaisesti maailman kapea vyötärö. Ja silti se voitti, oliko se 8 olympia? 8, joo. 8. Et se on aika merkittävä tekijä tässä hommassa, mutta ei silti kannata antaa niinku periksi sen takia, että sulla on huonomuotoiset pohkeet. Joo. Ehkä niinku sit kun sä oikeesti oot kireenä ja sä oot iso, niin sä näytät hyvältä ihan niistä kiinnityskohdista huolimatta. Joka tapauksessa. Niin. Joo. Kyllä. Sitten toi sä puhut kiinnityskohdista, niin jos ei nyt puhuta kehorakennuksista, niin voitaisiin ottaa esimerkiksi myös nää voimannostokisat ja tällaiset niin kuin
painonnostoa, mikä se onkaan. Niin. Esimerkiksi penkkipunnerus, kyykky, takakyksis ja sitten vaikka maastoveto. Niin, no jos kehonrakennuksessa puhutaan siitä, että pitäisi olla pyöreät lihakset, pitäisi olla lyhyet kiinnityskohdat, niin voimanostossa on sitten taas aika päinvastainen tämä ilmiö. Et siinä taas ne pitkät kiinnityskohdat, se pitkä lihas, se on vahvempi. Joo. Mulla siis on omasta mielestä tosi huonot kiinnityskohdat, jos ajatellaan niin jotain painonnostoa. Esimerkiksi no, maastoverossa mä koen, että mulla on suhtkot ehkä hyvät, koska mulla on pitkät kädet, mutta sitten toisaalta mulla on myös pitkät jalat. Niin, no se on ehkä tuossa voimanostossakin silleen, että ei voi välttämättä sanoa, että jollain on hyvät voimanostogeenit. Niin kuin geenit. Tavallaan, jos sä oot pitkä, niin sä oot vahva vetäjä. Mutta jos sä oot lyhyt, sä oot todennäköisesti vahva punnertaja. Kyllä. Et ne sinänsä kompensoi toisiaan. Et sinänsä se on anteeksi antavampi laji kuin kehonrakennus. Et kehonrakennuksessa taas, jos on huonot kiinnityskohdat, niin ne on huonot. Mutta kun äsken puhuttiin, niin silti voi olla kova. On. Mulla tuossa penkissä on ihan, niin kuin penkki on mulle, miksi sitä nyt kutsuisi ihan karsea, kun mulla on niin pitkät raajat, niin sitten se itse työntömatka mulla on niin kuin tuplana pidempi kuin jollakin normaalilla. Niin, mitä sä oot pitkäkin, jotain 199? Ei nyt ihan kuitenkaan. Mä oon 188, niin sitten, ja kädet on ihan liian pitkät, niin mullakin on aika niin kuin suhteessa aika pitkät kädet, että ei se penkki mullakaan mikään vahvin osa-alue ole. Mutta kyllä sekin kehittyy, että joskus mä otin siteellä 140, mutta penkissä nyt ei pitäisi hirveästi siteitä. Joo. Ainakaan näiden aitopäiden mielestä. Mutta jokainen pelaa omilla vahvuuksillaan ja niin. Ei niitä voi lähteä muuttamaan. Yritetään saada niin kuin, kaikki mahdollinen hyöty niillä korteilla, mitä meillä on. Niin, mäkin olen luontaisesti aika vahva vetäjä, mutta sitten taas ei alaselkä anna vetää tuolta ihan maasta asti, että pitää vetää räkiltä. Joo. Mutta sulla on nyt tuo kehonrakennus on muutenkin niin, joo, ei iso intohimo niin, kuin tuolla on, niin sitten tietenkin ei niinku pidä painaa mieltä niinku siitä, että ehkä ei ole niinku sitten niin hyvä geenejä sitten tuohon voimannostoon. Tästä fyysisestä genetiikasta tuli sellainen mieleen, että onko sun mielestä niinku eri kansalaisuuksilla erilaisia geenejä? Varmasti. Siis suomalaisillahan on, tää on niinku kuultu varmaan miljoona kertaa, että suomalaisilla on just sellainen tasapaksu vartalo, että ollaan aika tällaisia tiilismäisiä ja ei ole kapeita vartaloa ja ei ole leveitä hartioita ja sitten justiinsa se lihaspyöräys on aika niin kuin nollissa. Justiinsa varmasti on, niin kuin, katsotaan jotain, niin kuin, jotain afrikkalaisia esimerkiksi. Niin nehän on periaatteessa luotu pitkän matkan juoksijoiksi. Mutta sitten mä en nyt muista, mikä sen nimi oli, mutta tämä oli just Pakkismiken videolla. Teki kyykkyä, en tiedä katsotko, mutta sillä oli jotain afrikkalaista taustaa, niin ja sitten oli kai 13. Oho, pahoittelut, MacBook ääntelehtii, mutta siis sillä on niinku ihan uskomattomat geenit, että se on niinku puoliksi suomalainen ja sitten jotain taustaa sieltä Afrikasta. Mikä? Ei. Mut siis niin. Niin, siellä on suomalaisia aika tasapaksu. Niin, no kyllä tuosta lihaspyöreydestä ja tällaisesta voidaan ottaa hyviä esimerkkejä. Et ei niinku tarvitse olla sen genetiikan vanki tai kuunnella tuollaista, että Mika Sihvonen, Marko Savolainen. Joo. Siinä on pari esimerkkiä jo. Niin. Mut esimerkiksi yksi ihmeellinen ilmiö, minkä mä oon huomannut, että Lähi-idästä tulevat kehonrakentajat, ne aina kasvaa ihan niinku valtaviin mittasuhteisiin. Big Rami ja sitten Hadi Chupan. Onkohan niilläkin sitten kulkee veressä jotkut isot lihakset tai jotain? Siis mä en oikeasti tiedä, mistä se johtuu. Kyllä se on pakko olla jokin niinku ilmiö taustalla. Niin kuin
yleensä niin kuin kansallisuuksien välillä, no okei, aasialaisia ei hirveästi huippukehonrakennuksen lavoilla näy, mutta niin kuin, ei ole sellaista niin kuin yhtenäistä niin kuin ilmiötä, että miltä niin kuin, esimerkiksi tummat ja vaaleet näyttää. Mm. Et siellä on tosi paljon eri mallisia, mutta jotenkin nämä Lähi-idän siellä Oxygen Gymillä treenaavat kasvaa aika valtaviksi. Joo. No ehkä siellä on jotain muutakin taustalla. Ehkä siellä on jotain muuta. Joo. Siellä on erittäin terästettyä kaurapuuroja. Se on siis tällainen, missähän se on? Onko se jossain onko se Saudi-Arabiassa? Ei. No on varmaan. On jossain. En tiedä, jossain Dubaissa. Dubaissa itse asiassa taisi olla, niin se on siis tällainen ihan valtava sali. Ja välillä niin kuin ihan huippukehonrakentajat menee sinne valmennukseen muutamaksi kuukaudeksi. Totta kai siinä ne siis jättää perheensä ja kaikki sinne kotimaahan. Ja menee sinne vaan kehittämään ja pistää kaiken oikeasti siihen niin kuin likoon. Niin kyllähän ne tulee sieltä aina kaksi kertaa kovempina takaisin. Tietenkin, mutta sitten siinä on just se omistautuminen on ihan eri. Uudella tasolla sitten siinä kohtaa. Ja sitten kun sä periaatteessa surround yourself, mä osaan puhua suomen, mä jostain syystä englanniksi tiedän näitä sanoja, mutta sä ympäröit itsesi niinku samankaltaisia ihmisiä, jotka pystyy tukemaan sua ja joilla on samankaltaisia tavoitteita, niin tietenkin sä tulet kehittymään paljon enemmän sitten, kun jos sun ystäväpiiri on sellaista, jolla ei ole yhtään tavoitteita ja tälleen, niin et itsekään kehittyä. Sekin on sitten siitä kiinni. Joo, ja sitten tästä pienenä aasinsiltana, että siihen fyysiseen, oliko se fyysinen genetiikka se aihe? Joo. Niin siihen ehkä niinku, kulkeeko sun mielestä tavallaan sellainen urheilullisuus suvussa? Jos ei nyt puhuta siitä, että sä niinku lapsesta asti sut opetetaan urheilemaan ja liikkumaan, vaan niinku tavallaan, onko siinä geneettisiä tekijöitä mukana? Varmasti on, koska kyllähän silloin kun sut luodaan, niin sitä ei tarvitse selittää, mutta kyllähän sun vanhemmilta ja sun isovanhemmiltakin periytyy tai kulkeutuu suhun sitten niitä geneettisiä tekijöitä. Esimerkiksi jos sanotaan tällainen ääriesimerkki, jos sun isovanhempi on ollut sairaalallisen ylilihava, niin sitten sullakin tulee olemaan niitä rasvasoluja paljon huomattavasti enemmän, mitä esimerkiksi toisella saattaa olla. Jos toisen sun tuttavan vanhemmat on ollut aikaisemmin vaikka kehonrakentaja tai sitten pitkän matkan juoksija, juoksijoita, niin kyllähän niillä on se solutasolla on niinku ihan eri. Joo, tämä kehonrakennus ei ole mikään niinku ihan esihistoriallinen urheilulaji, mutta kuitenkin näkee näitä niinku on isäpoika. Varmasti. Mikä täällä Arnoldissakin kisassa se... Tiedän mitä tarkoitat. Tai tiedät ketä tarkoitat. Kumpikaan ei muista nimeä. Tämä on tämä... Sen tumman... Mikä tämä on tämä? Se nyt harmittaa. Tai kun tekee se crucifix pose, mikä se joo, on? Joo, just se. Hitsi. Nyt ei muista. Ei tule mieleen, mutta just tällaisia. Golden era body niin. Builder. Mutta sitten voi miettiä, että niinku ihan, mitä sä perit geneettisesti, niin totta kai sä perit ne aiemmin mainitut lihaskiinnityskohdat. Ja sitten esimerkiksi just nivelten paksuus. Sekin on aika iso tekijä sekä voimanostossa että kehonrakennuksessa. Ja palautumiskyky. Totta kai se varmaan kehittyy, jos sä oot lapsesta sitä urheilua. Mutta se on osittain myös niinku täysin geneettinen tekijä. On. Mutta sitten tuossa puhut just siitä, jos urheilee jo nuorena. Jos aloittaa sen niinku kuntoilun, niin mitä merkitystä sillä on sitten pidemmällä iällä, jos sä lähdet sitten kuntosaliharrastukseen. Että jos sä oot jo nuorena pitänyt huolta sun yleiskunnosta, sä oot urheillut ja sitten sä vaikka teininä siirryt kuntosalin pariin, niin mitkä ne minkälaiset erilaiset lähtökohdat sulla olisi, jos verrataan, että sä et sitten urheilisi, jos sä et olisi urheillut
lapsena ollenkaan, sulla olisi ollut ylipainoa, ja sitten sä aloitat sen kuntosaliharrastuksen teini-ikäisenä. Esimerkiksi tuossa niin kuin ensimmäiset lähtökohdat sillä, joka on urheillut, on se, että sillä on parempi hermotus. Se löytää liikeradat paljon nopeammin. Se on räjähtävämpi liikkeissä. Se kestää liikkeet paremmin, eli se jaksaa pidempään. Ja sitten se intensiivisyys niissä treeneissä on paljon korkeampaa kuin sitten sillä, joka ei ole urheillut nuorempana. Niin, ja ehkä sitten niin kuin ihan yksinkertaisesti tuo niin kuin hermosto on tottunut liikuntaan. Se hermosto palautuu siitä paremmin. Ja kyllä se on tosi tärkeää, että lapsesta asti urheilee, varsinkin jos haluaa kehon rakentajaksi alkaa. Että sun tukilihakset ja muut, jotka tukee just jossain penkkipunneruksessa. Usein näkee salilla sellaista tosi huteran näköistä, niin kuin, mitähän mä nyt sanoisin. Kyllä sä tiedät, että sellainen vähän tärisevä ja ei oikein näkee, että se ei oikein mene nyt perille se sinne kohdelihakseen. Mutta sitten on taas näitä, jotka on pelannut pikkupojasta asti jääkiekkoa ja ne kyykkää ekaa kertaa, niin osuu lattia ja kyllä. Se on sellainen oikeasti hyvän näköinen. Heti ensimmäisistä kerroista jo niin kuin löytyy, eikä tarvii ohjeistaa, miten se tehdään, vaan se tulee automaattisesti siellä. Esimerkiksi se, että lavat saadaan yhteen tuonne taakse supistettua, niin se onnistuu ihan vaivatta. Toisin kuin sitten jollakin, joka ei ole treenannut, niin sitten paljon vaikeampi saada sitä mind muscle connectionin sinne. Siis jos sä et ole ikinä ennen harrastanut mitään urheilua, sä alat käymään salilla, niin siinä menee ainakin vuosi, että sä saat sun lihaselastisuuden ja tukilihaksista on kehitetty samalle tasolle kuin ne, jotka on urheillut ihan pienestä asti. Että tavallaan se on tosi tärkeä ja tosi monet oikeastaan niin kuin menestyvistä kehonrakentajista, esimerkiksi Phil Heath pelasi koripalloa ihan college-tasolla. Se oli vähän liian lyhyt siihen, niin piti vaihtaa hommaa. Ei mitään, se olisi varmaan kyllä menestynyt siinäkin. Siis katsoi sitä äijää, niin se lihastaso, lihasmassan niin kuin suuruus oli siinäkin vaiheessa jo niin kuin normaalia parempi. Niin, se ei ollut mitenkään sellainen kehonrakentajan näköinen ja sellainen kookas. Mutta se, mitä mä niitä koripallo vanhoja kuvia siitä on kattonut, niin sillä oli jo lukioikäisenä, milloin sillä ei ollut niin kuin mitään tällaisia kehonrakennustavoitteita eikä ollut mielessäkään olla kehonrakentaja, että se olisi pelaa koripalloa. Niin silti sen lihaspyöreys, varsinkin sen olkapäissä ja käsissä, oli niin kuin ihan omaa luokkaansa. En yhtään yllättynyt. Sen vaan niin kuin näkee oikeastaan aika monesta kehonrakentajasta, että niillä on tosi nuorena ne lihaspyöreydet varsinkin. Ne ei ole ollut mitenkään massiivisia niin kuin lukioikäisinä, yläasteikäisinä, mutta se lihaspyöreys, se rakenne. Kyllä. Tuosta genetiikasta. Sulla oli vielä jotain ajatuksia? No joo, siihen liittyy sekin on sitten näkymätöntä genetiikkaa, että just tällainen palautumiskyky, sun hormonitasot, ne on perinnöllisiä tekijöitä pitkälti. Tietenkin sä voit vaikuttaa niihin, mutta sä et pääse, jos sä aloitat sieltä niin kuin ihan pohjalta, niin kuin sä oot geneettisesti tosi huono, että sulla on huono palautumiskyky, alhaiset hormonitasot, niin sä et pääse, vaikka sä kuinka paljon treenaisit, niin sinne niiden geneettisten huippujen tasolle. Heikkeen tasolle. Niin. Joo. Sä voit kyllä sulla on jonkin verran vaikutusvaltaa siihen kuitenkin, että niin sun hormonitasoihin. Otetaan esimerkiksi uni. Sehän säätelee sun koko hormonitoimintaa ja sitä, miten sä palaudut ja sun yleistä mielialaa, olotilaa. Niin, mutta silti jos me puhutaan, niin kuin, että on vaikka joku ryhmä yksilöitä, jotka tekee kaiken päivän aikana samalla lailla, nukkuu saman ajan, treenaa saman verran. Ja silti osa niistä palautuu heikommin ja osalla on osalla on vaan luontaisesti alemmat niin kuin hormonitasot, esimerkiksi teston tuottaminen. Ne voi toki niin kuin optimoida sen sille niiden omalle
huipputasolle, mihin ne pääsee, mutta sä et voi vaan niin kuin nostaa sun hormonitasoja johonkin taivaisiin asti sillä, että sä treenaat paljon ja syöt jotain parapähkinöitä. Ja... Mutta siis nuoresta pitäen sulla on kyllä iso vaikutus tai iso kontrolli, tai sulla on niin kuin kontrollia vaikuttaa sun hormonitasoihin. Esimerkiksi ottaa nyt mun yksi isovelistä tähän esimerkiksi. Ja siis hän niin kuin vietti koko lapsuutensa yöllä niin kuin valvoen. Ja se ei nukkunut ollenkaan ja se meni tosi myöhään nukkumaan. Mm. Ja sen vaikutukset sitten tuli myöhemmällä iällä. Esimerkiksi se ei, niin kuin mun velillä ei kasva ollenkaan karvoja, ei missään. Se on ihan niin kuin täysin karvaton. Se on periaatteessa ihan niin kuin, hyvä ominaisuus, jos harrastaa kehorakennus, niin ei tarvitse sitten seivaa joka ikinen päivä. Niin, no, mutta en mä sitten niistä alhaisista hormonitasoista, että onko ne hyvä. Varmasti on vaikuttanut siihen, että jos sulle ei karvoja kasva, niin varmasti johtuu niinku hormonitasoista. Kyllä nyt normaalilla terveellä ihmisellä karvat kasvaa. En tiedä nyt, onko no siis, jotain muita tekijöitä. Onhan siinäkin paljon erilaisia tekijöitä. Että, niin. Mutta on se niin kuin perimä aika iso tekijä kuitenkin palautumiskyvyssä ja sun hormonitasossa. On. Siis sähän voit pilata ihan täysin sun hormonitoiminnan sillä, että sä et nuku. Mm. Joo, nukkuessa nykyäänhän mitä ihmiset nyt tekee, ei syö ennen nukkumaan menoa, että ne optimoi niiden kasvuhormonituotannon ja muuta, mutta ne menee sitten vähän hifistelyn puolelle. Ja no meillä kyllä mun mielestä pitäisi ennen nukkua menoa syödä jotain, jotta sun kroppa saa sitten myös sitä periaatteessa fuel, mikä tää nyt on suomeksi? Polttoainetta yöksi. Hmm. Kyllä. Tästä me voitaisiin palata takaisin siihen kisaamiseen, että meiltä ehkä vähän tuli mieleen ja jäi pois se, että mikä siinä kisaamisessa on sitten sellainen, mitkä on niinku huonoja asioita sulle, että ne ei kannata. Mm. Niin yksi, mikä tulee ekana mieleen on, että jos sä oot aika alkuvaiheessa vielä ja sä diettaat 3 kuukautta kisoja varten, sä poltat siinä sun lihasta, sä pysäytät siinä sun lihaskasvun, niin se on pitkälle juoksulla sun kehityksestä pois. On. Et kannattaa ajatella asiat silleen pitkällä tähtäimellä, että jos sä mietit, että sä haluat olla joskus kehonrakentaja, niin se ei välttämättä tee susta niin hyvää kehonrakentajaa kuin sä voit olla, että sä menet heti kisaamaan. On. Sun pitää sitten miettiä siinä vaiheessa justiinsa, että kannattaako se, että onko sulla oikeasti niin kiire sinne kisaamaan, että mitä jos sä menisit seuraavana vuonna, rakentaisit niin tämän vuoden sitä lihasta ja sitten menisit vasta dietillä. Niin, ja kehonrakentajathan on parhaimmillaan jossain 30 paikkeilla. On, et ei ole todellakaan mikään kiire lähteä kisaa. Ei. Ja kyllä niitä kisoja tulee. Esimerkiksi nyt tämän koronan takia niin kuin, justiinsa eilen tuli virallinen ilmoitus, että kaikki MPC:n ja mitkäs nämä muut, kaikki muidenkin liittojen kisat nyt peruttiin. Niin jos sä olit nyt tänä vuonna valmistautumassa kisoihin, niin ei se tarkoita sitten, että se seuraavana voisi lähteä. Jatkuuko sulla dietti vielä? Mulla nyt ei jatku. Mä vedän tämän kuukauden loppuun periaatteessa vapaa-valintaisilla ruokavalioilla, tai siis silleen, että mä saan syödä mitä mä haluun. Mutta mä oon kuitenkin nyt vetänyt oikeastaan täysin samoilla kalorimäärillä. Mä oon vähän mukauttanut sitä ruokavalioa ehkä vähän mieluisammaksi. Eli mä oon ottanut sellaisia ruokia pois tai vähentänyt niitä ruokia ja sitten lisännyt niiden tilalle jotain mieluisampaa. Okay. Mutta kuitenkin pitänyt sen ruokavalion tosi puhtaana ja sitten noiden treenien osalta mä nyt treenaan tämän kuukauden loppuun myös niin kuin mä itse haluan ja silleen miten se on kaikista mieluisampaa. Ja nyt me päätettiin mun valmentajan kanssa, että mä tuun tämän vuoden sekä koko seuraavan vuoden olemaan niinku kehityskaudella, että mä en tule kisaamaan ensi vuonnakaan. Ja seuraan kerran, kun mä menen kisaamaan,
ensimmäistä kertaa, niin tavoitteena olisi olla lavalla 90 kiloa kireänä. 90 kiloa kireänä? Siinä on tekemistä. No, parissa vuodessa on hyvin aikaa. Kyllä mä uskon, että se on ihan mahdollista Samson kanssa. Sulla oli kuitenkin dietti aika pitkällä, niin peruttiinko ne ulkomaankin kisat sieltä Portugalista? Okei. Okay. Kaikki peruttiin. Kaikki peruttiin. Joo. Näin. Siinä kisaamisessahan sä voit varmaan niinku puhua noista terveyshaitoista. Et esimerkiksi, miten se, jos ei puhuta nyt tästä kehonkuvasta ollenkaan, niin miten muuten se vaikuttaa mielialaan? No siis ihan vaan olemukseen, että en mä ole yhtä energiaa, mitä mä oon normaalisti. Musta ei tunne, että mä pystyn antaa itseäni niin paljon muille ihmisille kuin sitten aikaisemmin olen antanut. Tai sillä, että musta ei niinku sellaista elämän iloa periaatteessa. Mä vaan oon vähän niinku zombina kävelen paikasta toiseen, mutta tällä hetkellä mulla on itse asiassa aika hyvä olo. Niin, tollainen tapaus voi olla sitten joillain ihmisillä aika sellainen tekijä, että ei ehkä kannata lähteä kisaan, jos sä oot vaikka perheellinen, sun pieniä lapsia. Kyllä, ja se vaikuttaa kaikkeen elämään sen ympärillä. Siinä vaiheessa se on niin iso se työpanos, että sun pitää melkein tehdä siinä se valinta, että oot se isä vai oot se kehonrakentaja. Kyllä, ja se vaikuttaa myös sun työn laatuun. Esimerkiksi mä oon niin kuin hyvässä tilanteessa siinä, että mä teen tällä hetkellä pelkästään opihommia, järjestyksen valvehommia. Että mähän olin tuolla Pirismassa töissä puoli vuotta, mutta sitten kun mä olin kisadietin, niin kyllä mä niin kuin huomasin siinä loppuvaiheessa jo, että ei mulla niin kuin riitä enää energia koko päiväiseen työhön. Ja mä katson vaan kyylän kelloa ja sille energiatasot laskee ja huomattavasti siinä. Ja sitten työtehokin laskee. Joo. Joo, se on iso uhraus lähteä kisadietille, että se on aika lailla kaikesta vähän pois, mitä sä teet sun arjessa. Et just jos sulla on opinnot kesken, niin sä pystyt niinku kehittymään niinku eteenpäin, että sä voit olla kehityskaudella ja kehittyy melkein oikeastaan optimaalisesti, jos sä niinku teet kaiken niinku niin hyvin kuin sä pystyt. Sitten kun sä taas silleen, että sun opinnot ei kärsi siitä, mutta mä väitän, että jos sä oot kisadietillä, niin sun opinnot kärsii siitä, vaikka sulla olisi kuinka kova itsekuri ja kuinka kova tahto oikeasti niin ottaa kummallakin asialle kaikkes. Et voi miettiä, että ehkä elämäntilanteen pitäisi olla sellainen vakaa, että sä voit lähteä kisaamaan. Varmasti. Sä et voi vaan tuosta sormien napsauttamalla lähteä tai tehdä tuollaista päätöstä. Sun pitää oikeasti pohtia sitä, että minkä elämäntilanne sulla tällä hetkellä on. Että kykenet sä oikeasti omistautumaan seuraavat vaikka sanotaan 4 kuukautta tuolle dietille. Kyllä. Mutta hyvä. Eiköhän me tässä podcastissa nyt saatu käsiteltyä suurin osaksi kaikki mitä me haluttiin. Kiitos oikein paljon teille kaikille, jotka kuuntelitte tai katsoitte tämän podcastin. Me lopetetaan tää tältä erää. Käykää seuraamassa meitä Instagramissa Legion-Gym Riihimäki nimellä sekä sitten Legion-Gym Sponsored Athletes. Taitaa olla pelkkä Legion Sponsored Athletes. Legion Sponsored Athletes, kyllä. Ja oikein paljon kiitos katselemisesta sekä kuuntelemisesta. Me lopetetaan tältä erää. Nähdään seuraavalla kerralla.